sitten seuraava finaali käydään B juniori siirrytään tien punaiseen kulmaan. Hamsa Jäkkiö Tampere Voikolo seura ja sininen kulma. Halle Virtanen Sopero Koivu. Работай на дистанции. На дистанции работай, не пускай к себе. Встречай на отходах. И давай, вот так, на отходах работай. Ну зачем подходишь?
Стануло атаку приведи. Ja sinisen kulman Kalle Virtanen edustaa Somero voimaus, tulee 26, ja hän voitti täällä Kajani Kuohun ja Nestelisen 5-0. Ja Kimmo Korkinen, täällä valmentaja, ja Jouko Virtanen toimi avustajana. Avustaja kehästää kolmas erä. Yeah, buddy.